Järjestyksessään neljäs Kärher-kelkkakunkku ajettiin Levin huikaisevassa kevätsäässä. Kisa, joka on paisunut pullataikinan tavoin, ensimmäisen kerran 68, nyt jo 260 kilpailijaa. Tunnelmaa riittää, monipuoliset ravintolapalvelut, paljon nähtävää ja monenmoista meininkiä ja jytinää. Siinä ainekset kelkkakunkkukisalle, jota täydentää Levi, sen mainiot laskettelurinteet, jossa ajetaan Hillclimb-kilpailukin ja joissa voi myöskin rinteen vapailla osilla lasketella ja seurata kilpailua sieltä. Kärher-kelkkakunkku starttaa liikkeelle aamulla niin aikaisin, että vain aktiivisimmat jaksavat vääntäytyä Murtomaahiihtokeskukseen, missä enduro-osan startti tapahtuu. Se valmistelee kisakaravaania myöskin loppupäivän kliimaksiin Levin rinteillä. Lady- ja legendaluokkien startattua pääsevät matkaan myöskin varsinaiset kisaluokat, yleinen luokka, jossa nestekoneet 440 kuutiosenttimetriä, sekä ilmakunkkuluokka, jossa puhalinjäähdytteiset koneet maksimissaan 500 kuutiota. Kun meikäläin tästä häipuu, niin pojat varmaan tempasee. Enduro aamun ensimmäisenä lajina näistä kolmesta osakilpailusta ratkaisussa roolissa, ja tosi kun se heti aamusta aloitetaan, niin sanotaan, että siellä viimeistään lähti viimeiset unihiekat silmistä pois itse kieltäkin kuljettajalta, ja tosi kun se on vaihteleva ja vaativa osuus, niin saattaa tulla päivän osalta muutoksia ja sanotaanko keskeyttämisiä jopa enemmän mitä kelkkakrossia ajatellen, että hyvin ratkaiseva rooli on, että kyllä Endurosta niin kaikki pisteet otettava heti pois, mitä siltä saa. Endurossa pitää malttaa vähän, järki pitää päässä, ja välillä ei. Että se on niin aika nopea tempo, niin siitä huolimatta, että on koko ajan sinänsä reitti on erilainen, että etenkin täällä niin on kurvia lukematon määrä, että välillä sitä itsekin pääsee kanssa, että käännyttään koko ajan, laskettaa alas ja nostaa ylös, että kumminkin se on erittäin vaativa täällä se, että on suuria korkeuseroja. Nopein voittaa, kun kertaa nopeimmiten rajan, mutta kyllä uskoisin, että sekuntikamppailu se menee, että ei suuria eroja tule käreen ja viimeistä osalta noin ryhmittää, että se on ihan ykkössekuntista kysymys. Ei kun matkan, sitä vaatii jo kellokin, ja näin lähtevät kelkkaleidit liikkeelle, ja nopeimmin tämän enduro-osion suoriutuu Lapin moottorikelkkailijoiden Mari Törmänen Polariksellaan ja ottaa tästä yhden pisteen. Länsi-Pohjan moottorikerhon Päivi Liiti Yamahallaan on kolmantena, ja siihen väliin kovan kamppailun tiimellyksessä toiseksi kiilaa Tiina Koivuniemi Kittilän moottorikerhosta Yamahallaan. Alakeiteleen Paula Varis Polariksellaan on neljäs,
Pohjois-Satakunnan Marja Pulkkinen viides ja Kemijärven moottorikelkkailijoiden Noona Lindman on kuudentena naisten enduro-osiossa Kärherkelkkakunkussa. Ja Kärher kelkkakuningatar kuljettajien jälkeen sitten Kärher legendat, eli kelkkaveteraanit, jotka tässä Taipaleella ja kova tiimellys päällä. Masalan moottorikerhon Markku Taipale ajaa skiidullaan nopeimmin tämän enduro-osion ja saa tiukan vastuksen Raahen moottorikerhon kuvassa ajavalta Pekka Niemeltä, joka on kokeillut urallaan kaikkia rata-autoilusta, vakioautoista aina kuorma-autoihin saakka. Pekka Niemi siis toisena ja legendaarisen Helsingin moottorikerhon Jarmo Ania Yamahallaan kolmantena legendojen enduro-osiossa Kärher kelkkakunkussa vuonna 1998. Puhalinluokassa, jossa koneet siis todellakin ovat ilmajäädytteisiä ja maksimikuutiotilavuudeltaan 500 kuutioisia, nopein oli Kemijärven piskuinen, mutta sitäkin pippurisempi Mikko Laine skiiduullaan, ja hän siis enduro-osion nopein ilmakunkkuehdokas. Toiseksi nopeimpana Lapin moottorikelkkailijoiden Juha-Pekka Peuranen, hän ajaa Polariksella. Ja Lapin mies PSA kahdella pisteellään toisena ensimmäisen osion jälkeen. Ja kolmantena Lappeenrannan ja Karjalan kelkan Timo Kohonen, hänkin niin ikään Polariksen ohjaimissa. Sitten neljänneksi nopeimpana Jyväskylän lumikiitäjien Marko Saksberg, joka kuuluu legendaariseen Puupola Racing-tiimiin. Ja tämän legendaarisen ajoporukan legendaarisin jäsen taitaa olla rallin kaksinkertainen maailmanmestari Tommi Mäkinen. Viidenneksi tällä vaativalla, mutta nopealla enduro-osuudella ajoi Ylä-Lapin moottorikelkkailijoiden mies skiiduullaan, jonka nimikin tulee kaukaa inarista, ja hän on Iisko-Matti Näkkäläjärvi. Ja tässä nopeimman Mikko Laineen tyylinäytettä enduro-pätkällä. Sitten asiaan ja kelkkakunkkutittelin kimppuun yleiseen luokkaan. Numerolla 75 tuore Crossin Euroopan mestaruus pronssimies Janne Kasurinen vetää tässä joukkoa ja perässään Markus Raekallio Kittilän oma poika, joka oli viimeisen kerran tuossa äsken kuvissa, sillä myös tässä kunkkukisassa, kuten pari kolme kertaa aiemmin SM Endurossa, Raekalliolta pamahti kone ensimmäisellä erikoiskokeella. Toinen epäonninen koko kauden, niin myöskin täällä kelkkakunkussa äsken kuvassa ajanut Mika Korsumäki. Ja tässä tulee vauhdilla sitten ystävämme Antti Mankinen, mies Kajaanista, joka harrastaa mielellään muun muassa Himalajalla vuorikiipeilyä. Nopeimpana tällä ensimmäisellä osiolla ajoi Suomen mestari Joni Rinkinen, mies joka hallitsee Enduro SM:ää mielin määrin. Pari viikkoa tämän kelkkakunkun jälkeen hän varmisti kolmannen peräkkäisen Suomen mestaruutensa Kittilän Enduro SM:ssä. Toiseksi nopeimpana kaasutteli Enduro-osion suomalaisella moottorikelkkailijoiden Niko Korsumäki skiiduullaan ja kolmanneksi nousi Kemijärven moottorikelkkailijoiden Jari-Pekka Jumisko, joka vasta pari vuotta sitten puhalinluokasta siirtyi tähän nestekoneiden luokkaan ja on pärjännyt täällä erinomaisesti. Viidentenä oli Janne Nevalainen ja kuudentena Tuomo Forssell, jotka kumpikin ovat aiempien vuosien ex-kelkkakunkkuja, Forssell ensimmäinen ja Janne Nevalainen toinen. Tuomo Forssell tässä, hän ajoi EK:n seitsemänneksi
ja ilmoitti sitten pari viikon kuluttua myöhemmin Savukoskella lopettavansa aktiivikilpailu-uran. Tässä hän kuitenkin ohittaa kanssakilpailijansa tyylikkäästi ja numerolla 87 siinä joutuu antautumaan toinen Yamaha-kuljettaja, kun Tuomo Forssell tutuissa sinisissä väreissään painaa oikein kovasti. Pekka Tuovila, Forssellin kova kilpakumppani Kemijärveltä, oli enduro-osion 8. Olavi Vesala Oulun seudun moottorikelkkailijoista Yamahallaan oli 9. Ja kympisakkiin mahtui vielä kokenut Lapin moottorikelkkailijoiden Esko Tuisku. Milläs tavalla homma lähti aamulla käyntiin? No, vähän oli ammuunisuutta vähän silmissä, että ei ihan lähtenyt silleen putkiin niin kuin pitänyt, mutta tässä päivän mittaan vähän parannellaan, että toivossa hyvä elää, että katsotaan illalla miten käy. No vähän on välimatkaa tullut, mutta pitää vähän kuroa välimatka kiinni pois. Ihan hieno päivä, aurinko paistunut, tosi meni pilveen vaan, että tosi hieno fiilis on ollut koko päivä, että ei tässä mitään, kaikki kunnossa. Tuomo Forssell siis ensimmäinen, Janne Nevalainen toinen ja tässä kuvassa ajava Tomi Ahmasalo kolmas ja samalla hallitseva kelkkakunkku. Hänellä ajokkina on Lynx ja hän on tuore kelkkakrossin Euroopan mestaruus hopeamies Rovaniemeltä viikkoa paria ennen kelkkakunkkukisaa Levillä. Tutuissa Esso Ultran väreissä hän on myöskin rallipuolelta kaikille tutun Sebastian Lindholmin tallikaveri. Ja on ajanut USA:ssa Toni Haikosen tavoin hyvällä menestyksellä. Tomi Ahmasalolta odotettiin kovaa panosta myöskin tähän neljänteen Kärher-kelkkakunkku-kisaan. Hän oli tällä enduro-osiolla 13 ja perässä ajava numero 88 Länsipohjan Toni Syrjälä puolestaan 17. Ja hänellä on siinä puristamista. Takaa tulee ainoa mies ilman ajoliivejä, punaisessa reima takissaan ja hän on Toni Haikonen. Samassa kilpailussa, missä Ahmasalo otti pronssia, Haikonen ajoi itsensä Euroopan mestariksi. Tässä Haikonen ajaa parinaan numerolla 70 Niko Korsumäki skiiduullaan. Ja Haikonen jäi lähdössä Korsumäen taakse. Sitten Korsumäki sukelsi ja Haikonen pääsi edelle ja katsoo tässä taakseen, missä kumppani tulee. Vai tuleeko enää missään? Komeaa, uskomatonta maisemaa Levin rinteiden molemmilla puolilla. Milläs tavalla se on tuoreen Euroopan mestarin kisa lähtenyt täällä käyntiin? Ei ole ihan niin kuin parhaalla mahdollisella vauhdilla, mutta ihan minä olen nauttinut ajamisesta. Se on vaan, että en ole pitkään aikaa, pari oikeastaan sen jälkeen Suomesta on lähtenyt, niin tällä ajanut enduroa, että tuolla metsässä oli vähän semmoinen orpo-olo. Että siinä meni ainakin yksi kierros, kaksi kierrosta ajettiin sitä lenkkiä, niin meni ensimmäinen kierros opetellessa ja toinen kierros sitten totutellessa. Että minä nyt ajan Lynxillä täällä ja minä olen skiidolla ajanut USA:ssa, että mulla on outo kelkki, pitää, niin kuin kaikkeen pitää tottua ja sitten ei ole piikkejä matossa, että tuo niin kuin liukasta on, niin joutuu niin kuin kaukaa hakee mutkaa ja yrittää, että ei mene mutkasta pitkäksi. Että se on semmoista totuttelua tämä homman. Että joo, kyllä. Joo, siinä niin piti olla tosi tarkkana, että Korsumäen, mikä Niko vai mikä se oli, hänen kanssa lähetti yhtä aikaa ja mulla vähän lähtöisenä epäonnistui ja hän pääsi niin kuin mun eelle. Ja sitten se pölys oli hirveän vaikea ajaa ja en ole tottunut tosiaan mettässä ajaa pölyssä pitkään aikaa. Että olisi pitänyt vähän mennä harjoittelemaan ennen kisaa. Ja sitten hän kaatui ja minä pääsin hänen eelle uudestaan ja minä ajattelin, että nyt tämä menee ihan hyvin, että ei ole pölyä, että pääsee jotenkin ajaa. No eikö, tuli vaan takaa ohi uudestaan ja taas samaan pölyyn, mutta ihan hyvä kisa oli, että minä nautin ajamista siellä. Ja sitten takaisin ladulle ja tässä tulee Joensuun Vellu Halonen, Team Jokikoneen kivikova polariskuljettaja ja ajaa hyvin tällä erikoiskokeella. Tässä tosi vielä Kuusamon Teemu Pätsin takana, mutta Vellu Halonen ajoi erinomaisesti ollen viides enduro-osiossa. Teemu Pätsi, joka on tässä sitten jo jäänyt taakse, oli puolestaan 26. tässä enduro-pätkällä ja Teemu tulee Kuusamosta. Ja jos on Teemu kova kelkka- ja moottorimies, niin on myöskin isä Sauli Pätsi siellä Kuusamossa, takavuosien kova sprint- ja rallycross-kuljettaja.
Audi Quattron ratissa. Teemusta kerrotaan, että hän on ajanut myöskin kovaa kelkalla vettä pitkin, ja mikä erikoisinta, myöskin niin, että isänsä Sauli on ajanut ja Teemu on hiihtänyt vesisuksilla perässä. Aivan hulluja luvalla sanottuna nämä kelkkamiehet myöskin kesällä, ei pelkästään talvella. Ja tässä Kemijärven J.P. Jumisko, joka todellakin on päässyt nopeasti nestekoneiden kanssa hyvin sinuiksi. Hän oli kolmas enduro-osiossa ja leikkailee tässä Levin rinteitä todella tyylikkäästi, vilkaisee välillä taakseen, missä mennään. Ja tältä näyttää kelkan maksimivauhti yläilmoista linnun silmi. Ja tässä Tuomo Forssell esittelee polveaan läheltä viistäville kannoille. On-board-kameramme Tuomon kyydissä. Ja siitä on sitten hyvä tulla Niko Korsumäen vauhtiin mukaan. Ähtärilainen nuori mies täydessä vauhdissa ja suurin piirtein tältä tuntuisi olla kelkkamiehen kypäränä. Niko Korsumäki ajoi erinomaisesti, kuten aiemmin todettu, toiseksi nopeammin tämän enduropätkän Castrol Skiduullaan. Ja meno on miehellä ollut muutenkin maittavaa. Hän on noussut mukaan myöskin enduron kärkikamppailuihin. Ja 2 viikkoa myöhemmin Savukoskella varmistui enduro SM-hopea. Samoin suomalaisella moottorikelkkailijoille joukkue SM-hopea. Tässä Niko Korsumäki ja tuore Euroopan mestari Toni Haikonen kovassa kaksinkamppailussa. He lähtivät parina tälle enduro-osiolle, jossa sitten monien vaiheiden jälkeen Niko Korsumäki veti pidemmän korren. Äskenhän tuossa Toni Haikonen kertoikin, kuinka outoa on ajaa ilman piikkejä ja sladit ovat liian pitkiä ja jarrutuksen arvioimisessa vaikeuksia. Ja hyvät ystävät, kelkan kärjestä katseltuna lappilainen maisema saattaa olla näin kaunis. Ja tässä enduro-osion voittaja Haminan Joni Rinkinen. Mies moikkaa hätäisesti kameramiehen ja taittaa numerolla 60 eteenpäin Kärher-kelkkakunkun enduro-reitille. Tämä on Rinkisen leipälaji. Hänellä on aiemmin 2 peräkkäistä enduro-mestaruutta ja 3. varmistui 2 viikkoa kelkkakunkun jälkeen jälleen siellä Savukoskella, eli hattutemppu kelkka-enduurosta. No hei, äiti täällä. Ajattelin vaan, että kai sä nyt varmasti muistit kertoa isälle kaikki ohjeet. Joo, siis ehdottomasti. Sylvesterin ruoka on sinisessä muovipurkissa ja eilinen kanapata keltaisessa törpyssä. Ai joo. Voi olla, että mä oon ollut tilapäisesti värisokea. Esko! Pitäisikö sille soittaa? Halo? Halo? Radiolinjan GSM, jotta suomalaiset voisivat puhua enemmän. Hillclimbissä ratkaisee kelka ja kuski täydellinen onnistuminen, että kelka pitää olla viimeisen päälle, siinä ei saa mitään virheitä olla laitettu ja näin, ja kuski pitää olla täydessä timmissä, että 100% onnistuminen ratkaisee se. Kun pari lähtönä lähdetään, niin se ratkaisee, jos joudut jäät kakkoseksi lähössä, niin se menee pilalle se kiihdytys tai hillclimbi kokonaan. Siitä ei pysty aikaa saamaan niin hyvää, että siinä on tosi vaikea päästä ohitteen. Sitä ei pysty reenata ja se siitä tekeekin niin vaikea kuskeen osalta. Ja se ei tykkää, kuskit ei ainakaan mun käsittääkseni, se ei ole kaikista mieluisia osa niistä. No kyllä se niinku hill climbiksi on ihan tosi hyvä, että rinne ja siinä on mutkaa ja sillä tavalla vaativa kuitenkin on, että se ei ole ihan tasasta.
Sitten ajamaan Kukkulan Kuninkuudesta. Hill climb eli mäkikilpailu laskettelurinteen juuresta aina Levin huipulle saakka. Ja pelin avaa enduron nopein Joni Rinkinen numerolla 60 ja Jussi Räisänen numerolla 59 joutuu tunnustamaan enduromestarin tässä pari ajona tapahtuneessa osiossa nopeammakseen. Rinkinen 9 hill climbissa. Sitten tulee kova kaksikko. J.P. Jumisko numerolla 62 ottaa heti ensimmäisessä kaarteessa luulot pois ystävältämme Petri Roiniselta, Uimaharjun mies Pielisen kelkkailijoista skiiduullaan, joutuu tässä kemijärveläisen päästämään ohi, ja J.P. Jumisko 17 tämän parin voittajana hill climbissa. Ja heti perään Jarmo Siira Artikka-tiimistä ja Saariselän moottorikelkkailijoiden Jyrki Katajamaa, tasaista taistelua ensimmäisessä kaarteessa, ja näin Siira painuu ensimmäisenä tuonne ja on 47. hill climbissa ja saa kovan vastuksen ystävältämme Katajamaalta. Ja sitten Vellu Halonen, joka avaa pirteästi ja menee kolmanneksi nopeimmin tämän mäkikokeen ylös ja kahden lajin jälkeen johdossa. Aamu lähti hienosti käyntiin. Oliko sulla itsellekin yllätys, että olit ennen crossia kärjessä? No kuule, oli pienoinen yllätys, mutta kyllä mä viiden joukkoa ajattelin, mutta tää on kyllä pienoinen yllätys. Mistä löytyi ne eväät tuohon aamuun? Lähti heti endurossa karisi unet silmistä. Kyllä, koneet lähti hyvin käyntiin ja mies lämpeni nopeasti, niin hyvin. Vaikka kaadunkin kyllä sillä pätkällä, mutta meni ihan hyvin. Mites nyt crossissa sä joudut hakemaan vähän vauhtia tuolta B-finaalin puolelta? Joo, jos B-finaalista pääsen A-han, niin on tyytyväinen, että me ei ole koskaan B-tä pitemmälle päässyt. Mutta aika näyttää. Voiton kielto silmissä tässä vaiheessa vielä ollaan. No mahdollisuudet kyllä, mutta yllättynyt olen, jos voitan. Ja tässä sitten tuttu punatakki. Toni Haikonen jatkaa toisessa osiossaan, eli hill climbissa, ja kääntää tuonne ylös mäen päälle. Ja hänellä siinä kaverinaan Petri Tuukkanen Heinolasta, joka takavuosina Kari Kiventeen ja Ari Vihavaisen kanssa ajoi erittäin menestyksekkäästi rallin silloista junnujen SM-sarjaa. Mutta nyt sitten Euroopan mestari Haikonen pistää siinä paremmaksi, mutta vasta 14 on yllättäen Toni Haikonen hill climb-osiossa. Niko Korsumäki tulee tässä vauhdikkaasti numero 70 Castrol skiduullaan. Kääntelee mutkat tyylikkäästi, kaasuttaa kohti Kukkulan lakea ja hill climbin 8. tila. Ja uusi pari uunista ulos, niin kuin sanonta kuuluu. Ja tässä tulee seuraava vauhdikas kaksikko. Ja siinä menee Janne Kasurinen edellä ja Ari Kasanen numerolla 73 perässä. Ja Ylä-Lapin moottorikelkkailijoiden mies ensin tuolla Levin laella. Nikon vanhempi veli Mika Korsumäki tässä vuorossa. Seuratoveri Janne Raivio siinä skiiduullaan perässä. Ja Mika Korsumäellä on huonoa tuuria riittänyt, mutta nyt suht hyvä tulos 16 hill climbissa. Markus Raekallio tulee tässä. Me hänet jo laitoimme tuossa ensimmäisellä EK:lla keskeyttämään, mutta näinhän se ei tapahtunut, vaan tämä keskeyttäminen iski hänelle täällä. Ja näin Raekallion huono onni jatkuu. Sitten numero 80. Hän on Pekka Tuovila, Kemijärven taitava kelkkakuljettaja. Janne Sokka, Pohjois-Savon mies ja ensimmäisen Enduro-SM:n Joutsan osakilpailu kakkonen siinä hänellä parinaan, mutta Pekka Tuovila rutistaa tuonne Kukkulan laelle rutiinilla ja on toiseksi nopein hill climbissa. Kemijärveläinen osaa tämän lajin. Tuomo Forssell tulee sitten tässä, mutta Olavi Vesala on hänellä siinä kivikovana parinaan. Molemmat ajavat Yamahan V-maxia ja Olavi Vesala Oulun mies mustalla koneellaan Tuomo Forssellia vastaan. Ja yllätyksekseen Sörselson saa tunnustaa tässä sitten Olavi Vesalan paremmakseen ja Vesalalta hyvä suoritus. Hän on hill climbin nelonen. Tuomo Forssell vastaavasti tässä sitten seitsemäntenä. Ja koneita tulee lisää rinteen täydeltä. Tässä seuraavana numerolla 83 Janne Nevalainen
Pohjois-Karjalan kelkkailijoista. Järjestyksessään toinen kelkkakunkku menee siinä vauhdilla pari voittoon ja sitten tulee jo seuraava pari tässä perässä. Ja Tomi Ahmasalo ottaa siinä Esso Ultron väreissä piikkipaikan ja saa sitten peräänsä siinä numerolla 85 ajaneen Pekka Ollilan Lapin moottorikelkkailijoista. Ja näin rinteen puolivälistä sitten pareja edelleen kiinni. Ja tässä seuraava pari matkalla tuonne ylös. Ja numero 89 Pertti Laine. Tero Lehtoranta menee siinä voittoon. Ja jälleen sitten vaihteeksi lähtöpaikkakin tuolta, missä yleisö valtaosin tätä kilpailua seurasi. Ja näin taivuttaa Artic Cat-kuljettaja sinne kärkeen. Polariksen punaiset värit ovat siinä tutusti perässä. Ja vauhti komeasti tuolta penkan päältä. Ja tässä tämä pari tulee ylöspäin. Ja numero tuolla Artic Catin kupeissa ja kuljettajan selässä on 91. Ja se on Esko Tuisku, joka myöskin ajaa nopeimman ajan tähän Hill Climb-osioon. Parin ajanut numero 90 Pertti Laine joutuu tunnustamaan siinä seurakaverin paremmakseen. Ja Johan Kostamo menee tässä Kemijärven mies numerolla 96, hänkin pari voittoa. Parina hänellä oli 92 Kuusamon Teemu Pätsi. Kelkkoja on todella vaikea erottaa toisistaan, ellei nuo hyvät King-ajoliivit olisi päällä. Olisi kuljettajien tunnistaminen todella hankalaa. Tässä numerot 97 Janne Nurminen ja Jukka Leskelä. Nurminen Pohjois-Savon moottorikerhosta ja Leskelä Lapin moottorikelkkailijoista. Kun numero 101 Kouheron kelkkailijoiden sieltä Martti Vainion Keski-Suomen seurasta Pekka Purola ajaa pari voittoon parinaan Tomi Veijalainen. Ja tässä sitten Kajaanin Mika Kormano Artic Catillaan ottaa päänahan kilpailu pariltaan. Ja kelkkaa tulee koko ajan, niitä lähetetään tuolta alhaalta. Ja tässä tulee 105 Matti Lakkala, kainuumies hänkin, ajaa Polariksella ja ottaa paristaan Kari Haapiaisesta pikkelimiehestä tässä voiton. Ja numero 106, seuraavaksi rinnettä ylös. Rami Korhonen, Sodankylän kuljettaja Yamaha V-Maxillaan, kiipeää rinnettä. Ja numero 107 hänellä siinä kilpakumppaninaan Keski-Uusimaan kelkkailijoiden Jari Kenkä Lingfors. We'll be right back.
No tässä kisassa se crossiosuus on tietysti tarkka ajettava sen takia, että siellä on paljon kuskeja ja lyhyet karsintaerät, että se tekee siitä varmaan niin kuin näyttävän ja tiukan kisan. No kyllä ne on alusta lähtien lähettävä täysillä, että kuitenkin kolme lajia ja pisteerot tulee pieniä olemaan varmaan siellä kärjessä, niin täysillä alusta lähtien. No areena on hyvä, että just pojat oli rataa tuolla tekemässä hyvältä näyttää. Yleisöllähän tämä on näyttävä paikka, kun yleisö näkee koko raan kerralla ja ei tarvitse kiikkoa minkään kasan päälle, kun me mennään mäen päälle. Polven kanssa on ollut pientä ongelmaa, että eturistisi on poikki ja sivusiteissä on aika pahoja vaurioita. Että ajetaan nyt niin pitkälle, kun tuo polvi antaa myöten. Mitä tietysti toivottavasti ne tekee leveä radan, niin kyllä siellä silloin ohituspaikkoja löytyy, mutta kun erä on lyhyt, niin et siellä kovin monta miestä voi kerkeä kierroksella ohittaa, jos lähdössä tumpelua. Varmaan viimeisessä lajissa ratkee ja toivottavasti ratkee siellä viimeisessä kurvissa, niin yleisölle jännää koko ajan. Näin sitten viimeiseen osioon, eli kelkakrossiin Levin laskettelurinteen alapäässä, jossa yleisöä oli todella runsaasti paikalla. Neulamuikut, olut, paistetut makkarat ja monet muut herkut maistuivat, ja maahantuojien esittelykatu 99 uutuuksien muodossa oli suosittu vierailukohde erien välillä. Naisten luokassa ajoi crossin voittoon Länsi-Pohjan moottorikerhon Päivi Liiti numerolla 6. Ja toiseksi tässä crossiosiossa ajoi Lapin moottorikelkkailijoiden Mari Törmänen Polariksellaan numerolla 4. Kolmantena crossissa Paula Varis alakeiteleen kelkkailijoista Polariksellaan ja neljäntenä Tiina Koivuniemi Kittilästä. Marja Pulkkinen oli crossiosuuden 5. Yamahallaan Pohjois-Satakunnan tyttöjä ja Noona Lindman numerolla 555 Kemijärveltä Skidollaan 6. naisten crossiosiossa. Kelkkakuningatar-tittelissä kruunattiin Päivi Liiti voittajaksi Mari Törmäsen kanssa samalla pistemäärällä, mutta Liiti rankattiin ykköseksi. Kolmantena numero 5, Tiina Koivuniemi Kittilän moottorikerhosta. Siinä naisten kelkkakuningatarkisan 3 parasta. Marja Puuttinen ja numero 5, Tiina Koivuniemi, kaikki ovat mukana. Ruotsiksi keski, ottaa lähtö voiton, toiseksi Marja Puhtinen.
Ja seuraavana vuorossa kelkkalegendat, veteraanit, seniilit, ihan miten vaan näitä vanhoja mestareita kukin haluaa kutsua ja minkä verran laittaa huumoria sekaan, se on jokaisesta itsestään kiinni. Masalan moottorikelkkailijoiden Markku Taipales kiiduullaan osoittautui Kärher-legendojen kisassa aivan ylivoimaiseksi. Hän otti ykkössijat Endurossa, Hillclimbissa ja myöskin tässä kelkkakrossissa. Ja keltaisella skidollaan tulee ykköseksi selkeästi, maksimilla eli 3 pisteellä. Pekka Niemi Raahen moottorikelkkailijoista niin ikään skiduullaan. Kuten todettua, kokenut rata-autoilija aina vakioautoista kuorma-autoluokkiin saakka tulee toiseksi. Ja hänen sarjansa Enduron 2, Hillclimbin 2 ja Crossin 4, 8 pistettä hänelle. Ja Helsingin moottorikerhon Jarmo Anio Yamahallaan tulee pisteissä 3. 10 pisteellä siten, että Endurosta 3, Hillclimbista 4 ja sitten jälleen Crossista 3. Siinä 3 kärki. Sen jälkeen Eestin ja Masalan moottorikelkkailijoiden Kolar Paap, Heikki Salo, Esa Määttä, Esko Marttila, Olavi Veikkola, Markku Kariniemi, Eino Antinkaapo, Reimo Granlund, Jakob Ortega Vegas ja Ervan Ben. Siinä järjestys legendojen ikiomassa kolmiottelussa. Ja sitten mukaan kelkkakrossiin. Tomi Ahmasalo nostaa lasit silmilleen ja hän on valmiina taisteluun. Mutta sitä ennen kuitenkin puolinkonen luokka, ilmakunkut liikkeelle viimeiseen osioonsa. Ja numerolla 58 Ylä-Lapin moottorikelkkailijoiden ja Inarin Iisko-Matti Näkkäläjärvi skiduullaan painaa kärkeen ja tekee komeaa työtä ja ottaa täysin puhtaasti suvereenilla ajolla tämän osion voiton ja varmistaa itselleen samalla 7. tilan kokonaissaldossa, mitä tulee ilmakunkkutitteliin. Tässä inarilaisen tyylikästä menoa numerolla 58. Toiseksi tuli tässä crossiosiossa Lapin moottorikelkkailijoiden Juha-Pekka Peuranen. Hän ajaa Polaris Supersporttia ja hänellä hieno sarja tänä päivänä tässä 4. kelkkakunkussa ja sen ilmakunkkuluokassa. 2. Endurossa, 1. Hillclimbissa ja 2. tässä crossissa. Ja se tietää Juha-Pekka Peuraselle ilmakunkkutitteliä 5 pisteellä, lähestulkoon minimipisteen. 3. ajoi tässä crossissa sitten todella hienosti Pieksämäen Jori Tarvonen, hänkin Polariksella, ja hän sijoittui kokonaispisteissä 8. pisteitä 25. Ja 4. Luumäen moottorikerhon Topi Koskimies kiiduullaan, ja Topi Koskimiehelle pisteitä 17. Ja sillä irtoaa kelkkakunkun ilmakunkkukisan kakkospaikka. 5. tulee Petri Törmänen Lapin moottorikelkkailijoista Polariksellaan 20 pisteeseen. Ja tällä pistemäärällä Törmänen varmistaa itselleen ilmakunkun kolmostitteli. Siis Peuranen, Koskimies, Törmänen, ilmakunkku, 3 parasta. Miltä tapahtuma on näyttänyt? Ihan hyvältä. Täällä on hyvä kieli ja paljon ihmisiä ja ennen kaikkea tämä moottorikelkkailu, joka on mun lähellä sydäntä, niin tämä on kiva katsoa. Et kuitenkaan itse ole kisassa mukana? No ei, mutta niin kyllä tässä kun katselee, niin kyllä mä oikeastaan päätin, että mä oon ensi vuonna mukana. Että mun piti jo tänä vuonna tulla, mutta mä nyt vähän ajattelin, että en mä vielä. Että mä oon tänä vuonna ajanut jo yli 3000 kilometriä. Että mä oon aika hyvässä kunnossa. Mä oon tuossa ajanut pari isoa safaria, pitkää safaria.
ajoimme yhden crossikilpailunkin ja se meni aika hyvin. Mites noin, jos luonnehtisit tätä kelkkakunkkua tapahtumana, sulla on kova kokemus suurten tapahtumien järjestämisestä ja sä oot myöskin nähnyt suuria tapahtumia, viimeksi ton Australian Grand Prix, niin tietysti tää on vähän eri mittakaavassa, mutta miten noin muut, miltä tää noin tuntuu? Siis nämä olosuhteet on täällä erittäin hyvät ja sitten kun tämä on tiivistetty yhteen päivään ja vielä kun ne saa korjattua tätä aikataulua, että tämä olisi tiiviimpi, niin tämä olisi niin kuin oikein kiva. Ja mä luulen, että tämä paikkana on oikein hyvä. Tämmöinen hiihtokeskuksen niin kuin tämmöinen eturinne, jossa yleisö näkee koko ajan mitä tapahtuu, niin tämä on oikein hyvä. Että täällä on kiva olla. Sitten kelkkakunkun finaali lähtee käyntiin. Crossin A-finaali liikkeellä. Niko Korsumäki tulee erittäin hyvin tuohon mutkaan, samoin Vellu Halonen. Mutta sitten Tomi Ahmasalo, vanha crossiveteraani, ottaa ja tulee, mutta lipsahtaa hieman ulos ja joutuu hakemaan tuolta penkalta vauhtia. Ja niin Niko Korsumäki, numerolla 70, Castrol Skiduullaan, ottaa johtopaikan ja lähtee vetämään joukkoa. Keltaisella lynksillään Toni Haikonen ja Harri Antinkaapo tällä hetkellä tummalla polariksellaan siinä kolmantena. Ja näin joukko etenee, tullaan pääsuoran hyppyihin, joissa Niko Korsumäen kelkassa alusta toimii hyvin, tela pysyy hyvin koko ajan maassa ja matka joutuu myöskin, kun hypyt eivät ole älyttömän korkeita. Haikonen toisena ja erinomaisesti noussut Tomi Ahmasalo jo kolmantena, kun käännetään jälleen tuonne ylös rinteisiin ja sieltä taivutellaan hissiasemien ja muiden takaa Niko Korsumäen numerolla 70 heiluttaessa tahtipuikkoa tähän asti kaudella 1998 jo. Taskussaan Giant-titteli, mies johtaa ja Euroopan mestari Toni Haikonen tulee sieltä takaa erittäin komeasti ajaen. Ja se oli varmaan ainakin, että Toni Haikosella lynksillä oli päivän ylivoimaisesti komeimmat loikat pääsuoran patikossa. Tässä Haikonen jo erittäin vaarallisesti Korsumäen takapuskurissa, samoin siinä on Ahmasalo, Harri Antinkaapo tällä hetkellä neljäntenä. Ja näin kolme kovaa lappilaista kuljettajaa, joista Antinkaapo, tai itse asiassa kaikki nämä kolme ovat ajaneet myöskin enduroa, mutta heillä löytyy erittäin vahva crossitausta, kun siinä Toni Haikonen yrittää upporikasta ja rutiköyhää ja vähän ennen maalikumpua kaatuu, keltaiset liput heiluvat. Tomi Ahmasalo pääsee ohi ja Niko Korsumäki pitää edelleen kärjessä pintansa. Ahmasalo tulee erittäin lujaa toisella tilalla tällä hetkellä ja vaanii erittäin kovasti siinä ähtäriläiskuljettajaa, jolle crossi takuulla lajina ei ole yhtä tuttu kuin Lapin miehille, jotka ovat suorastaan syntyneet kelkkakrossi radalle. Haikonen edelleen kolmantena punaisessa ajotakissaan ja näin tyylikkäästi ohittaa siinä sitten Tomi Ahmasalo, Euroopan mestaruus hopeamiehen ja moninkertaisen Suomen mestarin varmuudella Niko Korsumäen, joka joutuu taipumaan pohjoisen miesten leipälajin edessä. Ja näin Ahmasalo kärjessä, sitten Niko Korsumäki, Toni Haikonen ja Harri Antinkaapo neljäntenä. Tämä kärkikvartetti on napannut jo pitkän kaulan muihin, kun sitten siellä menee mukkelis-makkelis. Niko Korsumäki, Castrol Skiduu pyörähtää. Toni Haikonen ja Harri Antinkaapo ehtivät ohi. Kone lähtee onneksi käyntiin. Tässä asia vielä hidastettuna. Niko Korsumäki ympäri, kelkka onneksi jää pystyyn. Ja näin Toni Haikonen ja Harri Antinkaapo myöskin pääsevät siinä ohi. Haikonen toiseksi heti Ahmasalon perään. Näin on lynksin miehillä ja crossi ammattilaisilla tällä hetkellä kaksoisjohto. Ja Harri Antinkaapo kolmantena ja hitaampia ohitetaan jo kierroksella. Näin kärki ottaa tässä aivan oman tahdin. Ja Niko Korsumäki onnistuu kuin onnistuukin tuossa nousemaan takaisin pystyyn ja pitämään neljättä tilaa hallussaan, mutta Tomi Ahmasalo ottaa tyylikkäällä ja erittäin elastisella menollaan. Pomput ovat tuollaisia jouhevia, valtavan pyöreitä, kauniita ajolinjoja ja näin heiluu ruutulippu ja Rovaniemen miehille kaksoisvoitto. Esso Utron tiimin Ahmasalo tuulettaa tyytyväisenä, crossiosion voitto ja Toni Haikonen tulee häntä onnittelemaan. Näin heille kaksoisvoitto, Harri Antinkaapo ajaa kolmanneksi ja neljänneksi tulee Niko Korsumäki ja samalla vuoden 1998 kelkkakunkuksi Giant-tittelin lisäksi ja pari viikkoa myöhemmin hänelle tuli SM-hopeaa, joten Korsumäki on tämän vuoden ykkönen. Hyvä Niko! Hyvä!
Kaunen. Hyvä Niko! Hyvä! Enemmän, tuulata. Katselkaa toisen. No Toni, aloitahan uskuttaa. Ja tässä sitten vielä lopputuloksia. Kärher Kelkkakuningatar 98 Päivi Liiti, Perintöprinsessat Mari Törmänen ja Tiina Koivuniemi. Legendat järjestyksessä Markku Taipale, Pekka Niemi, Jarmo Anio. Ilmakunkun mestariksi Juha-Pekka Peuranen 5 pisteellä, Luumäen Topi Koskimies toisena 17 pisteellä ja Petri Törmänen kolmantena 20 pistettä. Siinä siis Kärher Ilmakunkku. Ja tässä Kelkkakunkku 98. Niko Korsumäki mestarina. Sitten Vellu Halonen, Toni Haikonen, Tomi Ahmasalo, Jari-Pekka Jumisko, Janne Nevalainen, Tuomo Forssell, Pekka Tuovila, Olavi Vesala ja Esko Tuisku. Ja tästä sitten odottelemaan 5. Kelkkakunkkua vuonna 1999 Bert Granfeldtin Snow King-kappaleen myötä. Onneksi olkoon, Niko. Se oli loistava päivä ja täydellinen päätös päivälle. Joo, kyllä se nyt rupeaa kulkemaan, että Kaijantissa viime viikonloppuna tuli voitto ja nyt se menee niin kuin kuuluukin. Mikä oli tänään vahvin laji? Kyllä mä rossia sillä tavalla laskin. Tietysti enduro, mitä ajetaan pääasiassa, niin se oli semmoinen varma, mutta tuo hilklimppiä mä en uskonut, niin kuin, no se menikin huonoiten, mutta rossia enduro oli aika tasavertainen. Tiesitkö tuolla viimeisessä crossissa koko ajan tilanteen, pelasit kortit oikein? No en nähnyt kyllä, missä Halosen VP, joka tuli toiseksi, oli, mutta yritin kyllä katsella ja tiesin, että ei ole ainakaan eessä. Että kyllä se yritettiin varmemmaksi ensimmäisten volttien jälkeen rossissa ajaa, ettei siitä tullut niin epäonnekasta tuota. Oliko kovat paineet? Kyllähän se vähän mahassa perhosia teetti ennemmin lähtöä, mutta kyllä ne heti kun kelka vetää käyntiin, niin lähtee.